luettelon jälkeen heti loogisesti takapäin kahlaamaan eteenpäin, niin siellä on ne joka päivän tärkeimmät muistettavat. Joka päivän valmis lista. Se kannattaa teille tehdä se oma päivän ohjelma. Kirjoittaa myöskin tähän, ellette ole tehnyt sähköistä versioa ja tulostanut sitä jo. Mutta tässä se nyt ainakin löytyy sitten. Ja siellä on esitäytetty tietyt jutut ja lounaat ynnä muut sitten aikataulutatte, miten teille on ne aikataulutettu. Lukekaa useamman kerran päivässä ne tärkeät muistettavat. Ja vaikka jo vähän seuraavankin päivän, niin osaatte vähän valmistautua sinä päivänä, mitä päivää eletään, niin siihen seuraavankin päivään. Jos teille tulee jotakin asioita, että pitää olla kouluttajapalaverissa silloin tai kouluttajapalaverissa tällöin tai joku juttu hoitaa johonkin aikaan. Teillä on melkein kaikilla varmaan matkapuhelimet mukana, niin pistäkää herätys- tai muistutusasiaa. Ja päivät, aamut ja illat kuluu täällä aika lailla vauhdilla, niin jää moni asia hoitamatta, ellei sitä ole muistutusta päällä, kun saattaa olla joku nyppimässä hihattoman paidan hihasta just silloin, kun teidän tarvitsisi olla jossain muualla, niin käyttäkää näitä teknologiaa hyväksenne täällä leiriolosuhteissa.